Ja morjesta vaan kaikille, että nyt yritetään tässä videossa pelaan Apexia tällä kertaa. Mä oon pelannut hetken aikaa Bloodhoundilla, joten me mennään pelaa Bloodhoundilla. Viime videossa pelattiin kyllä tuolla Watsonilla, mutta me pelataan nyt Bloodhoundilla, koska Bloodhoundin ability ja ulti, niin on hyviä. Joten mä ajattelin pelata tällä nyt pitkästä aikaa. En oo tällä pelannut varmaan niinku en kauaa. Silloin kun mä aloitin tällä, mä pelasin tosi paljon. Mut mulla on tosi vähän tappoja sen takia, koska mä en ollut mikään paras silloin. Et tuli joku 20 tappoa, mutta mulla on vähän sairaasta silloin joskus. Ja mun kaksi tiimillä sitten Lifelinen ja Raidin. Ja mä otan sitten vaan Bloodhoundin. Tosiaan about viikon ajan mä oon tehnyt vaan Minecraftia, joten mä ajattelin nyt tehdä jotain muuta Apexia. Totta kai mä tein jotain muutakin tänne kuvaa Minecraftia tätä. Että jos mä löydän hauskaa peliä pelottavaa, niin mä oon Jumpmasterina näköjään ja kun mä oon Jumpmaster, me mennään Train Yardille, jossa on myös Hot Zone, eli sieltä saa parempaa lootia. Mennään tonne, vaikka toisaalta tonne toiseen paikkaan, niin me mennään tänne nyt. Train Yardille, tää on mun mielestä tosi hyvä paikka. Tästä mä pistän myös yksi lemppareista paikoista myös. Tän season, mikä tää on, mä en puhu season 4, mappi tää on. Mun mielestä aika typerää, että ne ei niinku jaksa mitään season 5 mappia, ne vaan laittaa vanhoja mappeja tänne. Aika vähän. Vähän tylsää, mut ei se niin paljon haittaa. Ota tästä! Ei sillä oo joku ase. Apua! Ase, missä ase? Ei vittu tossa tyyppi. Ai joo, voi perkele. Ei. Fuck. Voi vitu kaasu paska. Vitu kaasu. Mä. Kiva. Okei. Mulle yhtä helttiä. Mitä mä teen oikeasti? Tuo tyyppi. Mut minne se meni oikein? Tota noin, se on tuolla. Tai joku ei ainakin. Vittu. Sori, mä kirjoilla vähän. Tää on vähän eeppisempi peli kuin Minecraftissa vähän yleensä. Voi. Okei, mun kaikki tiimeistä on lähtenyt, ne ei oo ottaa sekuntiakaan. Mä voisin hakea näitten bannerit. Ei. Tuolla on. Mä en tiedä, mun on pakko varmaan yrittää tappaa noin jotenkin. Okei, mä tapoin yhden. Mut mä kuitenkaan uskalla. Jees, mä tapoin se. Hyvä. Mä oon niin vähän HP, että mä pitää vähän välttelemään varovaisemmin. 6 hostailia! Okei. Olisiko tää mitään hiiliä? Katta shieldia. Ois on kiva. Huh, body shield. Epic body shield. Fuck. Joo, mä kusin. Mä kuolin. Vitsi perka. Voi. Tää meni niin hyvin. Tää no ei kyllä mennä oikeastaan yhtä hyvin. Mä olin yksin tossa matsissa, mutta se on vähän ärsyttävää, kun ne niinku lähtee ennen kuin sun banneri edes on kadonnut. Että siellä ei voi olla respawna. Mun mielestä on aika tyhmää. Niinku jaksaa spektaa hetkeäkään. No joo. Menee vaan suoraan uuteen matsiin. Toi äsken meni muuten ihan hyvin. Saatiin yksi tappo, mutta jos olisi ollut enemmän hilttiä ja tiimiläiset, niin joo. Niin tota se olisi ihan kiva. Joo, taas otetaan Bloodhoundi. Bloodhound on tosi hyvä, koska se sen ability, millä se näkee sen pieni alueen, että missä ne onks jotain tyyppejä, niin se on tosi hyvä. Ja muutenkin sen ultimate on hyvä se, missä se on, onko se minuutti jopa, se on nopeampi ja se näkee koko ajan punaisella kaikki vastustajat, se on tosi hyvä. Minne voitais mennä? Mennään Sorting Factorille, koska se on, ei tohon ei saa mennä. Mä tiedän, tohon jos menee, niin sä kuolet. Siis tää niin, se vaan tappaa sut laaseri. Mä muistan sen yhden kertaa, mentiin läpäällä siihen, että oltiin testata, onko se varmasti sitä. Ja siihen kuoli. Nyt se on vähän huono.
Ei, voiko sitä jättää? Kiitos. Mä meen tähän ihan vaan varmuudes. Okei, tää oli paska, kun tää mun tiimilälle meni tähän. Vittu, älä varasta mun aseita! Mä varastin sen reasorepäkin. Varastin kaiken sitten vaan. Kun se varasti mun aseen. Mä asetta. Tuhlan kaksi hostaa. Eiks täällä ollut joku? Mun mielestä täällä ollut jotain. Ei täällä ollut mitään. Ei. Siis täällä on ihan perseestä olla ilman aseita. Ja pitäis ehkä etsiä aseet. Koska toi yks vetti varasti mun aseen. Jeesus kauti. Kaksi hostailia. Tuolla yksi hostaili ihan vieressä. Se on ihan selkeä. Okei, tää oikeesti jos luulis, vaikka luuliskin, niin tää RE45 on oikeesti ihan hyvä. Tuon tyyppi. Ja mennään sinne. Ja tässä on myös hyvä tää passiivi ability, jossa näkee nää kaikki liikkeet. Mä menen piiloon. Mä tiedän, että ne tulee tästä kohta. Fuck. Mennäkin mut. Voi. Ne tulevat tappaa mut. Tää on kivaa. Hei, älkää nyt oikeesti. Voiko joku neljäs tyyppi tulla tänne? Ja nyt sä puukarat. Mä oon niin kiva. Kiva finisheri siitä. Jaa. No, otetaan toki hetken aikaa. Spektataan näitä. No. Katsotaan hetken aikaa, että se tulee hakemaan banneri. Tää mun banneri. Okei, musta tuntuu, että voi jopa saada mun bannerin tuolta. Ehkä jos ne saa tapettua ne kolme äijää. Tai lähtee sille ne tyyppit on lähtenyt pois. Ei kauan. Tappakaa ne. Tai oli vähän taktiikka. Saa vähän hittiä, hyvä. Mä luon oikeesti, please, tappakaa ne. Okei, se on knokannut yhden ja toisen. Okei. Voi paska. Tapas se. Hyvä. Noniin, take my banner. Ottakaa mun banneri. Ole vähän. Ei aikaa vähän. Please. Take my banner. Kiitos. Älä luuttaa mua kuitenkaan. Et luuttaa, no eli mun luutit. Se niinku ottaa mun banneria ja sit luuttaa mun tavarat. Niinku joo, tosi kiva. Ja tossa on toi respan piikko, niin että jos ottaa respawnaa, mut se olisi ihan kiva. Ei sitten. Okei, nyt ne menee. Hyvä. Mä luin vaan jättää. Hyvä. Mä haluun takas peliin. Ennen kuin mulle tässä menee breitti, jos ette nähdään. Tässä meni breitti ja se näkee tämän varmasti tämän spawnin jutun. Okei, mitä mä teen? Jos ne näkee tämän, niin ne alkaa ampumaan heti mua yllimasta. Mun on pakko juosta. Nopeesti. Okei, no niin. Mitä nopeesti? Tuo tyyppi. Voi, mulle asetta! Älä käy nyt appukoihin! Minne tää menee? Okei. Saa joku ase. Ja myös sieltä, eli... Hyvä. Nopes toi. Ei hostailee ihan lähittävillä. Vaikka onkin ihan vieressä, mä tiedän kyllä. Otetaan joku logbobi, en tiedä miksi. Lopesti, okei, me pitää auttaa. Ota tästä. Nakattu yksi äijä. En mä tapoin, tuo tyyppi oli pakko. Ei voi perkele, mulla oli loppua. Mulla oli loppuakku siis. Loppu luutti kesken. Ei ku panokret kesken. Ei luutti. Noni. Sä tervattu tää ja nyt tuohon käytetään luuttia, come on. Eiku vaan pöllii kaikkia tavaroita.
Okei, mä pidän tätä longbobita ihan ok. Mä uskon, että siitä on mitään haittaakaan, että pidetään, kun ei täällä mitään muuta hyvää olekaan. Onko täällä mitään hyvää luuttia vielä? Antanohan on mun tää oma boksi. Täältä saa... Ei, tää on muuten hyvä. Kiitos. Kiitos Lifeline, hän antoi mulle hiiliä. Se on hyvä, koska... Tää mulla ei olekaan. Yhtään eikä tarvi hiilata itteeni. Ne tää on muuten tosi nopea. Mun mielestä on Lifeline sen takia... Tosi hyvä. Hyvä. Oho. Ei. Hei, mä oon päästä pois näin, kiitos. Täällä on Extended Light Magi. Mä otan ehkä... Otsaisiko Evon Shieldi vai ei? En mä ehkä ota. En mä. Joo, mun on 8 kutia täällä. Kiitos. Kiitos. Ja mä otan vähän. Kiitos tästä myös. Saan Shieldselle. Tää on hyvä tiimi. Nää nyt osaa vähän auttaa ihmisen. Osaa auttaa tiimiläisiä. Se on ärsyttävää, kun jos ne osaa. Tai osa siis. Ne jaksa. Jaksaa auttaa. Okei, oho, sitä oli lähellä. Ei hätää. Me olemme turvassa hetken aikaa ainakin. Jos en muista, kun mä aloitin joskus, niin mä en muista milloin. Niin mä aina käytin Bullhoundin, mä en ikään tätä abilityä. Eikä tätä... Ultiakaan. Tai siinä sen mä taisin, että tää on nopea, tää on hyvä vity. No oikeesti tähän Bullhoundin on tosi hyvä. Hyvä hahmo, koska täällä olisi tää abilityllä näkee... Näkee kauas tai näkee, että onks ketään tyyppejä, jos on, niin näkee myös seinän läpi. Ettei sitten... Et se on tosi hyvä mun mielestä. Siis oikeesti tää longbow on hyvä tällä norpitähtäimellä, koska tää on niinku semmonen lähitaistelusnipu. Eli siis... Täällä ei oikeastaan pysty ampukaan kauas, tai pystyy joo, mutta ei sillä ole kauhean hyvä se damage. Niin mun mielestä on lähellä paljon parempi. Tai niinku ei nyt ihan tässä tappituntuna. Vaikka niinku jos se olisi tossa, niin paljon parempi. Kun joku muu snipu, ensinnäkin mä en käytä mitään tähtäitä tässä, mä otin ne tähtäimet pois tästä. Koska se tähtäin ei vaan niinku auta mitään, niin se päästä se vaan vähän ei auta yhtään. Se on vaan niinku huono. Ja tää RE45 on oikeesti hyvä tommonen lähitaistelu ase, vaikka tää onkin pistooli, mutta tää ampuu sille niinku tosi kovalla tulituksella. Tää on toi... mikä toi on? Ampumissopeus on tosi nopea. Siis oikeesti vaan sille... Ja tekee tosi paljon damagea, kuten mä sain toisen tyypin tapettuakin. Tällä pistoolilla, minkä mä... Joten luulisin, että ei ole niin hyvä, mutta oikeasti tää on hyvä. Mutta jos mä saan jotain parempaa... Se varastis mun prepuun, hei! Joo, kiva. Kiva, kun varastetaan tämmösen repun, niin kuin minkä mä avasin. Joo, sä oot hosta, tappa se itse. No ei. Ei voi oikeesti sun niin paha, että... No, sain vähän hittiä siihen. 4 ostaili. Okei. Okay. Aa, tuli pränkki! Se oli pränkki juttu. Ja sain sen takia, että mä nyt käytän tätä beastia, tää on tosi hyvä. Noni. Ei. Ai, takaa tulee. Kuole. Ai, sairaasti sattui tuo. Tossa on klokattu. Tapas se klokattu. Mä haluan saada sit tapon. Okei, kiitos. Mitä? Hetkonen. What? Aha! Okei. No tuohan on hyvä juttu. Siis... Nykyään toi... Merkitti! Ai! Tässä on tämä tyyppi. Apua. Älä finishaa mua. Jos sä finishaat, niin sä oot tyhmä tyyppi. Älä nyt... Siis toi Lifeline nykyään, siis se ei tarvi itse revaa. Vaan sen se robotti hiilaa itse. Tai revaa itse.
Hei, boksere. Kiitos. Niin, tuossa näitä hahmoja on tosi paljon muutettu. Näitä niinku... Esimerkiksi tuossa... Tuon Octanein se ulti. Tai se jumppani. Niin nykyään siinä pystyy hyppää 2 kertaa. Ja sitten toi lifeline onhan se kaiva nykyään. Vielä parempi siis kuin ennen. Jos antaa vielä sen shieldin, niin oi että... Se on mutta hyvä. Mä etkö ne pitäisi ehkä mennä auttaa tuota tyyppiä. Aiku, ei tarvikaan. Se tappoi sen. Tääpä meni aika hyvin. Nää, mä varastin sun aseen. Tai repun. Toinen se tyyppi varasti mun sinisen repun. Sai koston. Mä ehkä voinhan mun longbowin pois ja laitan Spitfire sen tilalle. Joo. Dropataan nää pois. Otetaan. Mikä tää on? Mobile respawn. Threats respawn beacon at your position. Okei. Okay. Kuulostaa ihan hyvältä. Tässä on, okay, tässä on paljon uusia juttuja, mitä mä en edes tiennyt. Tässä pelissä siis. Meskitti on vaan sit vähän. Ja 420. Joo. Kiva paljon. Joo, kiitos Heavy Rantsista. Mä tarvittaisin kyllä vähän enemmän vielä näitä Heavy Rantsia. Shield shellit, hyvä. Oi, oi, oi. No mä hiilaan. Ja tässä on kai nykyään sille, että tää, jos on toi legendary body shield, niin 112 pienestä sellistä myös tuossa shield shellistä. Okei, tää on tosi paljon muuttuu, mitä meillä on. Mitä mä en edes tajunnut, ai, ai, ai. Okei, kato, toi vaan hiilaa itestä. Yes. Mä sain 2 tappaa. Pitää nopeasti hiilaa. Mä pidin sata ihan vaan varmuudessa. Sori kun mä vähän hiljaa välillä. Sori kun mä vaan... Tuli 2 lisää, mitään hemmettiä. Paljon! Taas tiimi! Okei. Okay. Joo, mä ollaan 6. Ja toi finishas. Come on, oikeesti. Okei. Okay. Ei, se kuoli. Ja hävittiinpä tää. Ei hävitty. Näkö... Tää lifeline on vielä hengissä. Okei. Okay. Toivottavasti se tekis jotain hyvää. Vaikka tappas kaikki. Okei, okay, ei sitä tarvitse. Okei, ne oli vikas tyypit. Okei. Okay. Mä en tajunnu. Okei. Okay. No, ihan hyvin meni tää matsi. Musta tuntuu, että tää oli tämmönen video. Varmaan lopetan videon tähän. Mutta kuitenkin mennään aika anna pois, koska mä muistin, että Treasure Packista mä saan tänään lootboxin. Eikö siis ton? Apex Pack. Lopetan se Apex Pack vielä tähän loppuun. Mun mielestä se olisi, joo. Kyllä mä saadaan. Mä saadaan Apex Packi. Joo, Apex Pack, hyvä. Ja täältä. Kato mitä se tulee. En usko mitään hyvää, mutta... Joo, ei. Ei mitään erikoista. Joo, ei. Ei tullut. Joo, tämän video tarkoittaa, jos tykkäsit videosta, niin kannattaa tykkäystä. Tältä kommentoida. Ei muuten enää seuraavan parissa. Moikka, moi!